Sen jälkeen kun olin päättänyt, että en aio ennenkään kilpailuja, niin ensimmäinen asia oli se, että missäköhän me ei tule laskemaan nyt sitten, kun on kotona. Elikkä Suomessahan ei ole hirveästi puuterilunta ja sitä haluttaa kuitenkin laskea tuolla luonnossa enimmäkseen. Niin sitten piti alkaa tekemään vähän taustatyötä ja tutkia sitä, että missä päin olisi hyvä laskea. Mun kaverit kertoi, että Tamokin laakso tuolla Pohjois-Norjassa aika hyvä ja kannattaisi käydä katsomassa se. Ja menin sinne ensimmäistä kertaa vuonna 2010 ja sen jälkeen on käynyt siellä joka kevät ja siitä on tullut mulle niin kuin toinen koti. Että siellä on isoja vuoria, hyvää metsää ja riippumatta kelistä siellä on aina oikeastaan ihan hyvä laskea, että se on ihan maailmanluokan mesta. Se, että sä oot siinä ja näytät hyvältä.